5. päivä helmikuuta 2018. Juuri kun mä sain kerrottua, että Suomi on ollut haalimassa valtavia massimisia sotilasjoukkoja Venäjältä tuonne hemmetin Pyhäjoelle, niin katsokas mitä täällä kirjoitetaan. Tää on TT. Suomen merivoimat saa Harpoon ja Seasparrow-ohjukset käyttöönsä ja vaatii amerikkalaisasiantuntijoiden läsnäoloa 10 vuotta. Ja tämän näköiset tappovehkeet. Siis on tämä menee ihan hullumaan. Se suomalaisen hallin niin kuin Pohjois-Suomeen, venäläiset joukkueet ja Etelä-Suomeen, amerikkalaiset joukkueet, että odotetaan, että synnyisi sotaväliin. Ai ihan hullu meininki. Tuossa salakuljetetaan sataman kautta NATO-ydinohjuksia Suomeen ja tässä mitä sekopäitä. Mä olen keskustellut tämmöistä ydinhysteerisestä ydinlopparista Eevaritta Korholasta aina silloin tällöin. Ja tälläkin hetkellä asia on in, totta kai. Eli Eevaritta Korhola on meppi, mikä on palkattu loppaamaan venäläistä ydinaseteollisuutta Suomeen. Täysin syyntakeeton henkilö kaikin puoli. Hänen luonteesta kertoo aika hyvin se, että hän on naishenkilö, mikä esimerkiksi, hänellä on mies, on tämmöinen, mikä se sanottiin, ympäristöalan limnologia, oliko se professori, mikä tuntee näitä asioita aika hyvin. Ja Eeva-Riitta Korholalla tuli tässä niin kova riita sen miehen kanssa, että huvilas olivat tapellut niin paljon, että tämä Eeva-Riitta oli hakannut se miehen niin kuin käytännössä sairaalakuntoon ja siinä oli vaadittu poliisit väliin ja erottamaan. Erohan siitä tuli. Eli Eeva-Riitta Korhola suhtautui näin hysteerisesti tähän ydinvoimateollisuuden loppaukseen. Se on valmis suhrama mitä tahansa sen, että kunhan vaan rahat tulee. Vesa Jalonen on taas 1,5 euroa jo yksi tämmöinen päävettäjistä ja Eeva-Riitta Korhola on rekrytoimassa Eurajoen kuntaan tätä 1504 kilometrin kokoista uranihelvettiä, eli venäläistä, 100% venäläistä ydinjätevarastoa tänne, tai ydinasekeskusta miehitettyä. Mä kerron, miten joulukuussa kaikista pimeämpänä hetkenä me saatiin joulukuun lopussa niin 6 kilowatin piikkiteho aurinkovoimalasta. Nyt mennään sitten reilu kuukautta myöhempään ja katsokas mikä on tilanne nyt. Eli tää on helmikuu 2018. Siellä on tuotanto alkanut 9 ja loppunut tuolla joskus 7 aikaa. Yli 30 kilowattitunti on tullut sähköä. Tämä oli nyt semmoinen tyypillinen päivä. Aurinkokennot on lumensa luonut. Sateiden jälkeen vaikka kova pakkanenkin. Piikki on noussut tuossa jo yli 7 kilowattia, pikkuhiljaa alkaa aurinkokulmat muuttumaan optimaalisempaan suuntaan. Ihan mielenkiintoinen setti. Ajattelin vähän laittaa tämänkin tähän julkisuuteen. Ja eteenpäin. Tuossa Tieteen kuvalehdessä kerrottiin, miten maailman vaarallisin säteilevä alue on tällä hetkellä Fukushiman alue Japanissa. Sanottiin, että maksimisäteilyn turvaraja, se oli joku 0,001 siiverttiä. Ja sanottiin, että siellä Fukushiman pihalla on 1,8 siiverttiä. Eli luokkaa lähes 2000 kertaa yli
siedettävän turvarajan. Ja sen takia, että me Eevarita Korhola vie tämän Vesa Jalosen Eurajon kunnanvaltuuston väen sinne paikan päälle tutustumaan ja katsomaan, että lähes 8 vuotta on siellä jo aluetta siivottu, että kuinka hyvässä kondikseessa kaikki siellä on. Eli ympäristössä säteilee 2000 kertaa enemmän kuin mikä ihmisen sijaintoraja on. Hyvin menee, jees, homma, tätä Suomen. Eli nyt siellä ollaan aivan härskisti haalimassa maailman ainuvalle ydinjätetunkiolle niin täytteeksi Fukushiman kaikki jätteet, mitä siellä vielä jäljellä on. Ja niitähän on hemmetisti. Sitä vettä ja massahan siellä on aivan hillittömästi. Mä en oikein tiedä sanoa, mitä mä tähän kertoisin. Tuolla on ulkona nyt tällä hetkellä tosiaan niin täysmittainen talvi menossa ja lunta tuli ton lume ja pakkasta on semmonen lähes 10 astetta. Nyt ei olla oikein aggressiivisesti chemtrailattu muutaman päivän ja heti lumihiutalla luonteet muuttuvat ihan toisenlaiseksi. Se on aivan semmoista pumpuulimaisia, semmoista pehmeää pöfföä, kun se leijaili alas. Ja sitä pystyi ihan puhaltamaan auton tuulilla sieltä pois. Ihan vaan noin. Kun aina chemtrailuksen jäljiltä niin lumi on ollut semmoista pientä jääpalaa, semmoista täysin neliskulmasta semmoista vaan ihan semmoista hilettä. Et heti näkee, kun chemtrailus muuttunut. Ja tuossa sanottiinkin, luvattiin, ranskalainen asiantuntija oli luvannut, että tämä chemtrailauskulttuuri muuttuu erilaisiksi. Nyt ruvetaan panostamaan enemmän ja enemmän tähän harppiin. Eli kun ydinvoimalaiset pöffättää ne plutoniumpilvet, niin niitä ruvetaan ohjailemaan niin kuin harp-laitteilla sivulle ja sitten tuhottaa vähän etnisiä alueen ja siellä sitten taas alas harp-järjestelmillä. Että ei ole tätä mekanista chemtrailausmyrkytystä niin aktiivisesti mukana. Ja mä luulen, mulla on vahva näppituntuma siitä, että juuri se äärettömän höttöinen lumi, niin se juuri kertoo tästä kulttuurimuutoksesta. Että eihän siellä mikään ei korjata, mitään ei paranneta, vaan nimenomaan sitä, että se huokonen räjäytetty lumi on niin huokusta, että se imuroi sisällensä näitä plutonium-ioneja ja ksenoneita ja radoneita ja radioaktiivisia neutronipäästöjä, mitä reaktorista tulee. Ja sillä, ikään kuin sillä mekaanisella lumella pyyhitään näitä taivaankansia. Ja sitten kun se sataa alas sieltä, missä plutoniumi saadaan ikään kuin tällä luonnon omalla kierrolla tehokkaammin tehostetusti pyyhittyä näihin etnisesti tuhottaviin alueisiin, kuten esimerkiksi Suomeen. Teemu Vehkala tuossa ilmoitti, että näihin chemtrailausysteemeihin myydään tehostettuja mykoplasmaa, mitä se selitti, bakteerikantoja. Ja sanoit, että tarkoitus on, nyt kun ihmiset lentää, niin kuin Teemullakin kävi, kun hän lentää tuolla Ranskan ydinvoimaloiden ionipilvissä lentokoneella eteläreissuja yli Eurooppa, ihmiset immuniteetti romahtaa. Ja sanoi, että sitten kun hän tuli Espanjaan, sanoi, että siellä oli raju chemtrailaus, niin hän veti elimistö näitä erikoisnuhaa tehostebakteereita. Ja idea on se, että sitten kun ihmiset tulee sieltä sairastuneina, laskeneilla immuniteetillä tulee takaisin Suomeen, niin sen jälkeen ne menee sairaalaan lääkärin työ ja vaativat näitä influenssapiikkejä. Ja näin ihmiset pakotetaan ottamaan näitä nuhapiikkejä, millä sitten niin kuin manipuloidaan konkreettisemmin elimistöjä haluttuun suuntaan. Etnisiä puhdistuksia ajatellen. Sitähän varten illuminaatit näitä pyörittää myöskin. Eli kun
tämä chemtrailauksen luonne on juuri se, että se on luotu 100-prosenttisesti plutonionisaatiopilvien alasmätkimiseen jo silloin 40-luvulla, niin nyt siihen myyrän tämmöisiä lääkeyhtiöiden palveluja. Pistetään terästettyjä bakteerikantoja tiettyjä etnisiä alueita ja niissä synnytetään keinotekoisesti ja niin sanotusti hallitusti tiettyjä tautikantoja. Ja sitten ihmisille tehdään tietyille alueille tämmöisiä testejä ja kokeita, kuinka paljon on kuolleisuus ja kuinka paljon sairastuu ja kuinka paljon ei sairastu. Niillä on vankka tarkoitus luoda tämmöinen kattava geeniperimä. Sen takia nykyään kaupata näitä geenitestejä ihmisille, näitä hialtyy, mitä ihmisen jo oli, näitä geenitestejä, että joka paikkakunnasta saadaan tarkka geneettinen kartta, ja sen jälkeen kustomoidaan näillä chemtrailauskokeilla ja muilla, kustomoidaan geenimanipuloituja bakteeri- ja viruskantoja, millä sitten voidaan tehdä näitä etnisiä puhdistuksia. Tämä etninen väestö esimerkiksi sterilisoidaan kokonaan, että ne saa lapsia, niihin vaikutetaan eri tavalla. Siellä on todella julmia systeemeitä tulossa. Teemu näistä aika paljon puheelle. Ja sitten just nimenomaan esimerkiksi tämä rokotuskampanjoiden avulla saadaan sellainen tarkka testiryhmä aikaiseksi. Todella pirullista, niin kuin näillä illuminaateilla aina. Vielä aina löytyy lisää juttua. Tuolla kerrottiin, että nytkin taas kerran Suomessa palkattiin 25 poliisia, miljoonia hakata rahaa. Suomessa vaihdettiin sisäministerikin, sitten tuli tämä atomihysteerinen Mykkänen tilalle. Siellä on menossa aivan pirullisia hankkeita, ei niinku mitään tolkkua eikä rajaa tässä hommassa. Vuorenvaihteessa lopetettiin kaikki tuulivoimalla ja aurinkovoimalla tuet, vesivoimalat, kaikki nämä pienenergiatuotantot lopetettiin. Maaseudun tulevaisuudessa sanotaan, että 70% on nostettu maaseudun siirtomaksuja jo. 70%, vaikka laki sanoo 10% on lailla, yli 10% ei laki edes salli, mutta näin vaan toimitaan, koska maaseudussa ei mitä vaan. Tämä Trumpin paniikinomainen reaktio, että hän lopetti myöskin kaikki rahat aurinkoprojekteilta, tuuliprojekteilta, geotermisiltä, kaikilta vaihtoehtoenergiamuodolta aivan totaalisesti. Kaikki rahat USA pumppaa vaan ydinvoimateollisuuteen. Ja siellä on ihan selvästi niin tulossa, että nyt haetaan vaan amerikkalaiselle, venäläiselle EU:n, niin kuin Koivisto lupasi, EU:n ydinjätteelle loppusijoituspaikkaa. Ja koska ainoa paikka koko maailmankaikkeudessa, mihin sitä poliisit pääsee tunkemaan, on Eurejoki, niin sen takia tämä Eeva-Riitta Kirhelän nämä sekopäiset hankkeet on siellä mukana. Ja mä olen kuullut, että poliisit on nostanut valtavasti nettimaailmassa iskujansa. Tuolla muun muassa Juuruvi-lehdestä, tämäkin täytyy teille kertoa, niin kerrottiin, että nettipoliisit on puuttunut tähän, että julkiset henkilöt, eli YouTube-hahmot, laulajat, näyttelijät, on mainostanut Facebookin puolella näitä ulkolaisia, EU:n ulkopuolisia näitä pelifirmoja, että menkää niiden pelejä pelaamaan. Ja poliisit on raivoissa sanonut, että tämä on laitonta. Suomi pakotettiin EU sitä varten, että on kansainvälinen lainsäädäntö, ja nyt kun kansainvälisen lainsäädännön myötä Suomeen tulee nämä muutkin kuin veikkausmonopolin pelimahdollisuudet mukaan, niin nyt on ihan paniikissa, että eihän tämä käy.
Eli nyt siellä raivoo poliisit sitä, että juotaa laitonta, että kun ihmiset kertoilee pelaavansa ulkolaisilla pelisivuilla. Aivan sairasta hommaa tämäkin. Eikä perustu mihinkään järjelliseen, eikä loogiseen systeemiin. Tuossa kerran sinne pakotettiin, ryövätti ihmiset sitä varten, että saadaan nämä ydinsaastot tänne Eurooppaan, Euroopasta tänne Suomeen. Niin nyt sitten poliisit panikin. Ja aina sama kuvio. Miljoonia hakataan poliisitten virkoihin. Kymmeniä, satamäärin uusia nettipoliisivirkuja jatkuvalla syötöllä. Näin niillä mitään muuta tehtävää siellä ole, kuin estää näitä Arto Laurin juttuja tulemasta julki. Tässä oli hyvä setti. Ja nyt mennään eteenpäin. Hei moi ja